haluatko sä tietää? Moikka kaikki. Oota hetkinen, mun pitää soittaa sulle uudestaan. Okei, Joo. puhelimella, sit sun ääni ei mene. Lopeta puhelun. Joo, haippa. No heippa. Niin me tehdään tästä part 2. Niin. Mä en oo noin fat. Me tehtiin part 2, muistakaa. Ai mitä? Noin, nyt muut kuulee sua. Oh my god, I'm Jack. Otan 10 minuuttia sitten. Väitetään, että me ollaan aloittelijoita tässä. Mitä? Sano kun video alkaa. Video on jo alkanut, tiesitkö? Niin. Tosiaan me ollaan siis tässä aika huonoja. Ei me tehtiin part 2, etkö muistaa? Niin tehtiin, mutta eikö niin, että me ollaan tällä hetkellä aika huonoja? Joten tässä videossa me tehdään mistä parempia. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja muuten Alisyötejä. ei tästä tiedä. Vielä, että me tämän Alin kanssa joka niiden kaikka on tilannut kanavan ja joilla on Roblox. Niin me aiotaan niiden kanssa pelata Robloxia. Jos ne haluu. Laittakaa kommenttiin. Hei, laittakaa kommentissa teidän username Robloxissa ja sitten me valitaan randomiksi. Sitten me otetaan. Niin. Niin. 2 randomia. Niin. Muistakaa, laittakaa teidän username kommentissa, jos te haluatte olla videossa. Niin ja mieluusti myös myös se puhelinnumero. Tai ei puhelinnumero. Ei me tarvitaan puhelinnumero, bro. Muista. Eli muistakaa painaa tykkäystä ja tilausta, se on täysin ilmaista. Niin. Ja jos ette paina, niin te ette pääse videolle. Hei, mulla on 3 spinni. Katsotaan mitä mä saan. Okei, huono. Ja kuinka kauan tää on? Oh my god. Tää on jonkin ajan. Mä oon täällä tsunami-paikas. Mä voin nostaa ton. Näittekö te tuona? Mä kuolen mä. Mä oon 12 levelissä tällä hetkellä. Eiks niin tää musiikki on vähän hyvää? Joo. Ja jos me saadaan 10 tilaajaa, niin Alio sanoo moi teille kaikille. Arvo mikä mulla on nyt. Arvo mitä mä syön nyt. Kokista, et mitään. Eli tosiaan, muistakaa pistää ne tykkäykset ja muut tulille. Tai muuten. Niin ja jos teillä ei ole Discordia, niin se on teidän pitää saada meidät löydettyä itse Robloxista. Ja teidän pitäisi laittaa kaveripyyntö meille. Ei, älkää laittakaa kaveripyyntö. Te laittakaa vaan teidän username siinä, niin sitten kun me löydettiin teitä, okei? Niin sitten mä laitan teille kaveripyyntöön. Ja se oli myös silleen, että jos me saadaan 10 tilaajaa, niin me otetaan kaikki ne 10 tilaajaa meidän kanssa pelaan. Ovaali. Kaikki, jotka laittaa username. Niin. Jos me saadaan 20 tilauksia, niin me pelataan meidän 1 kaverin kanssa.
sen kaverin nimikin on Kasper. Kasper ja Kasper. Ja mä. Ja se kaveri on tosiaan munkin kaveri. Ja sillä on sama nimi kuin mulla. Niin. Mä enemmän sanon tätä Kasperin Medion Kasper, koska sen oikea nimi on Medion Kasper. Mun oikea nimi on Kasper. Ja mulla on kohta 400 nopeut melkein. Ai 400. Muistakaa tosiaan painaa tykkäystä ja tilausta. On meitä niin paljon. Niin, me ollaan köyhiä. Antakaa. Niin? Tilauksille. Oikeestihan me ei olla köyhiä silleen. Mut se vaan auttaa meitä. Niin. Jos te laitatte enemmän tilauksia, jos me saadaan paljon tilauksia, niin me pennataan robukseja. Jos me saadaan 30 tilaajaa tämän vuoden lopussa, niin se vetää siihen, että me ruvetaan ostaa 1000 robuksia. 1000? Oh my god. Mulla ei kauheasti rahaa, voiko sä ostaa niillä? Ei, mutta 1000 robuksia kuitenkin. Tai niinku robuksia kuitenkin. Yli 100 pitää. Joo. Vaikka 800. On sitä 800. No, mä oon siis nyt luvattu sen takia aika paljon juttuja, että me ei muisteta, että me katsotaan näistä videoista sitten. Että mitä sitten. Ja tosiaan, ja jos me saadaan 1 miljoona tilaajaa tämän vuoden lopussa, me ostetaan Stila Brainrottiin admin-paneeli. Mä en pysty ostaa. Sen takia Kappe, sun pitää ostaa se. Mä en pysty, koska mulla ei robuksia. et tiedätkö mitä se maksaa? Joo, joku... 20 €. Ei ole ostamassa todellakaan admin-paneelia, anteeksi. Niin. Mutta jos olisi joku, joka osaa tätä tehdä, eli suunnitella merchtiä, niin please tulkaa meille. Tai niinku me maksetaan merchistä. Ali maksaa siis Ei Kappe maksaa. 10 tuotteesta. No okei, voin maksata vähän. Joo, mä maksan enemmän editoijasta euroa sille. No. Mutta muistakaa, että sekin on kuitenkin rahaa. Ja miettikää, että se on niinku, kun me ollaan näin aktiivisia, että miettikää, te tiedättekin tää on lakko, Ali ei tiedäkin tää on lakko. Ei ole suomalainen. Ja mä pakotan Allin tosiaan tilaa lakon kanava. No tää video alkaa kohta loppuun, elikkä Niin kattokaa, video vähän niinku. kattokaa, jos me saadaan paljon tilauksia, vaikka 20 tai 100, niin me tehdään tällainen, me kysytään toisiemme secret. Nää kun vaikka Ja mä voin kysyä vaikka... tilaajaa tämän vuoden lopussa, niin me ei tehdä mitään, vaan me tehdään vaan 100 tilaajan special sitten, kun me saadaan 100 tilaajaa. Sitten arvotkaa mitä me tehdään. Me kysytään toisiemme secret. Secret on tällainen, vaikka mä voin kysyä vaikka Kasperilta, niin kuka on sun ihastus? Sen pitää vastata. Jos ei se vastaa, niin mä heitän sen päälle kananmunia. Joo, tehdään, jos me saatiin 100 000. Joo, jos me saadaan 100 000 tilaajaa, niin me tehdään toi video. Niin. Oikeassa maailmassa. Aika äkkiä. Me tehdään oikeassa maailmassa. Niin? Ja samalla me facecamiin, muistakaa se. Me tehdään ihan oikeassa maailmassa.
Ja muistakaa, että kesällä me ei voida tehdä niin paljon videoita. Ja kesä alkaa nyt lähestyä. Joten älkää ihmetelkö, jos kesällä ei tule mitään videoa. Me ei olla lopetettu. Niin, piernat kuitenkin. Kertokaa, että haluatteko tehdä jotain muut sisältöä kuin Robloxia, kuten Minecraftia. No joo, mä voin. Mut mulla ei oo Minecrafti, voiko sä lataa Bedrockina? Ei, että toi tyyppi on seko. Se luulee, että mä lataan Bedrockin. Ja tiedättekö, mitä se maksaa mulle? 8 €. Koska kaikki puhelimeissa maksaa 8 €. Mä oon niin nopea, että mä menen melkein seinistä läpi tällä. Ja labyrintti on kauhea. Mut sori, kun me ei ollut myöskään facecamiin nähty. Sitten me ei haluta, että muut ihmiset tietää, että ainakaan heti, että miltä me näytetään. Jos me saadaan 100 000 tilauksia, niin me facecamilataan. Eikö sitten kun me saadaan 1000 tilaajaa, niin me voidaan facecamiinata. Joo, voidaan. Tää musiikki on viral. Se on paljon, mutta se on aina mahdollista. This music's viral. Ja miten niin se on paljon? Meille se on hyvin paljon. Hyvin tärkeää myös saada se tilausmäärä. Niin. Please tykätkö ja tilatko omiin kadoko. Ja jos me saadaan 100 tykkäyksiä, okei? Okay? Niin sitten me pelataan yksi pelottava peli. Niin, Kappe? Ja todennäköisesti jollain eli todennäköisesti minulla tulee pissat housuun. Niin. Ja se kakkahousukin. Joo. Arvakkaas miksi? Taidaan olla pelkuri. Joten please auttakaa mua, mä en saa unta, koska mä oon pelkuri. Joten please auttakaa mua. Niin, jos te tilaatte, ei se edä pelkää. Muistakaa, että näistä kaikki, mitä siis ei ole todellakaan kirjoitettu käsikselle. Ja muistakaa, että nämä kaikki on ollut todellakin meidän omasta mielestämme. Eikö niin oli? Mitä? Eikö niin, että nää ei ole tullut mistään käsiksestä, mitä me ollaan puhuttu? Ei todellakaan. Ei vaan oikeesti ei siis tullut todellakaan. Joo. Te voitte luottaa muuhun ja papiin. Jos me saadaan toi 50 000 tilauksia, niin me pelataan Poppy Playtime Chapter 1. Niin? Niin, Kappe. Mä teen muuta uuden Rivertin nyt. Niin, Kappe. Jos me saadaan 50 000 tilauksia, niin me pelataan Poppy Playtime Chapter 1. No, ei se ole tosissaan. Niin? Mulla on Poppy Playtime. Jos me saadaan tässä kanavassa 50 000 tilauksia. Miksi me pelataan näin suspeliä? Huomaatteko, ketkä kaksi on sus myös? Tämä peli sopii vähän meille. Ja jos Ali näytti teille ton intron, niin huomaatte, millainen peli tää on. Me tänään pelataan one fat, yeah. Niin. Get fat. Niin. Meitä täytyy mennä fat niin kuin Kappe. Kappe on tosi...
Ette tiedätte, mut Kasper on tosi fat. Jos me saadaan... tosiaan, muistakaa, että niin, nyt me kerrotaan vaan ne, jotka siis tulee tapahtuu. No, 10 tilaajasta kaikki 10 tilaajan kanssa me pelataan yhdessä. Et olla yhdessä. Niin. Ja 100 tilaajasta, ei kun 1000 tilaajasta, sitten kun se tulee, niin me facecam-tilataan, eli facerit tilataan. Sitten, jos me saadaan, sitten kun se aika koittaa, niin me pelataan niin monen tilaajan kanssa, jotka pystyy, niin Robloxia tai Minecraftia, ei väliä, että mitä pelataan. Ali, tuu kattoo mistä Six-Seven tyyppi on. Joo, oikeesti kattoo. Missä sä oot? Mä oon täällä Six-Seven alueella meni. Okei. Nyt tänne tuli pelaajia, niin se lähti. Missä sä oot? No, tää tykätä tilata, se auttaa me todella paljon samaan. Mut muistakaa, jos me saadaan toi 2000 tilauksia, niin me pelataan Poppy Playtime Chapter 1. Joo. Jos mietitte, että miksi näitä videoita ei editoitu, niin kumpikaan me editoida. Niin kumpikaan meistä ei jaksa editoida tällä hetkellä. Ja me ei osataan editoida. Niin? Niin, no muistakaa, tää oli Honne. Tiedetään se itse. Muistakaa, tää oli se peli, niin jos me saadaan 3000 tilauksia, niin me pelataan Poppy Playtime Chapter 1. Ja jos me saadaan toi 50 000 tilauksia, niin me pelataan Poppy Playtime Chapter 2. Niin. Niin. Mutta tosiaan sitä ei ole tänä vuonna vielä tapahtumassa. Ja jos me saadaan se tänä vuonna, me kaadetaan kylmää vettä niskoihimme, jos me saadaan 100 000 tänä vuonna vielä. Jääkylmää vettä jäillä. Ja facecamiinataan silloin samalla myös. Jos me saadaan 100 000 tykkää sitä videon lopussa, se oli läppä, ei nyt oikeesti. Jos mä pääsen tänne taas. Joo. Mutta muistakaa syödä kaikkea terveellistä myöskin. Näin. Olkaa hyviä poikia. Niin. Ja jos te vietätte aikaa laitteiden kanssa, niin olkaa please vanhempien kanssa enemmän. Se auttaa teitä ja maailmaa. Niin. Ja läheisyyttä enemmän teidän perheelle. Ja laittaa me alle. Tää video nyt loppuu, okei? Niin. Mutta tää video alkaa kohtelleen tässä. Niin. Me vaan nyt nopeasti. Niin me jossain sinne. Ja heippa! Joo.